Elikkä ihan mun takaan. Aha. No vittu ku en saa. Aha, no. No ei näköjään kuole ihan tommosesta yhdestä. Ei näköjään. No. Ei maha mitään. Mutta nyt mä voin mennä sinne. Elikkä tuon. Pitäisikö mennä tuolta kautta? Elää tipahan nyt siitä. No. No ei se kaatkemmista. Tuonne ylöskö pitäis nyt mennä? Enter the power station. Substation. Mitenköhän mä pääsen sisälle? Varmaan noita kiviä pitkin tuolta. Noni. Otetaan vauhtia noin. Minne mun pitää täällä mennä? Vittu! Mihinkä mä nyt osuin? Missä mä oikein oon? Tuora jäähtää. Ei pitää pyssy vaihtaa, ei tästä nyt oo. Missä se on se? Saatana myy. Tuolla. Aha. Entä the power substation? Missä se on? Vieläkö siellä on yksi? Tonne pitää mennä. Tota, onks meillä firecrackereita? Missä niitä nyt sitten on, kun niitä tarvii? Tuolla. Thank you.
Onko kello 6.09, mut? On, mikä helvetti siinä on? Savvy, I'm in. Okay, good. Turn on the transformer. Holy shit. Aha, siinä on joku hirttänyt itsensä. Ei ollut se. Ei tietenkään sekä. No viimeinenhän se aina on. Mitenköhän vaihtuukohan tää aina sitten niinku, jos aloittais tästä ensi kerran, niin olisiko se, no ei se, on se tämä. Done. Awesome. Now find the control panel at the base of the mast and turn it on. Siinähän se muuten sitten, että nehän on nyt sitten vapaana tuolla. Niin. Missäs päin se on? Se on just siinä, missä ne äsken oli. Se on tossa. Pitäisköhän se jos tonne. Pitäis varmaan jotenkin tonne päästä. Eipä sitten tehdä slaidan. Se kuoli. Okei, elikkä tässähän me nyt ollaan. Turn on the control panel. Mitenköhän me se käännetään päälle? Tuolla on joku. Mutta just se näin. It'll turn every radio within 100 meters into a powerhouse. Yeah. Just get to the top. No sweat. No sweat. Mitenköhän sen nyt päästee sit? Pitäisikö kokkele, josko? Ah, oh, shit, the cable snapped. Okei. Okay. You've got to be fucking kidding me! Ei vittu, niitä tuli taas niin monta, että eihän meikäläisen skillsillä semmosia.
Meikäläisen skillsellä tommosia tapeta. Tääkin kohta loppuu tää. Kolme korjauskertaa jäljellä tässäkin asiassa ennen. Aha, mitenköhän mä tonne pääsen tonne? Sataa 3 metriä ylöspäin. Pitäisköhän mun kiivetä... Ai... No vidustako mä nyt sinne pääsen? Siitä kiinni. Ei ottanut siitä kiinni. Vittu tuokki tuolla saatana. Mene sinne hyvä. Miten mäpä elää sanoa, että just se. Minikähän asti mun pitää kiivetä tässä? Yksi kerros vielä ylös. Toivottavasti tässä nyt on portaat sitten niinku ylös asti. Ai! Huh! Eikä oo helvetti! Vittu! Eiköhän mun kiivetä tätä sisäpuolta niin... Tää niinku syö niin poika kuin olla ja voi. Tuolla on se aukko. Miten mä äsken pääsin tuosta?
Ärsyttää tämmöset kyllä. Ei muuta keksitä, niin sitten vittu. Nyt sitä hukkia tarvii sitten. Kun ei oo, niin ei oo. No lähde lekkään mene. Mä kuolen, kun mä menen tota kautta. Se nyt on ihan yksi, mikä on just näin. Pitäisikään mennä tuonne alemmassa kokkeelle. Mä kyllä rupeen lopettelemaan. Mä varmaan käyn ehkä kahtamassakin, miten tän pääsee. Mutta mulla menee ikä ja terveys tähän, mä en tätä saa selville. Että niinku ihan muuta reittiä. Kun emäntäkin tulee kohta kotiin, niin sitä ei pysty pelaamaankaan. Pystyyköhän tota pitkin niinku kiipeämään? No nythän se nähdään, mä hyppään tohon ja... Ei pysty. No. Voi viddujen kevään sanon minä. Hook up amplifier before the bombing. Mä otan ihan silläkin riskillä tota, että. Tää taas lähtee jostain huitsun vitulikosta. Mulla ei oikeesti ikä ja terveys mennee tässä. Ja tämäkin tulee vittu vielä täältä kiinni. Ei. Mitenhän mä äsken pääsin sen? Enää sitäkään muista. Ai niin, siinähän oli se... Tämä. Kiivitään sitten niin ylös, kun vaan pystytte. Katsotaan. Voiko tässä mennä alas? Ei voi. Voi näköjään, mutta... Tota ei saa varmaan auki tosta, kun se on lukossa. Missä se nyt oli? Onko se vielä alas? Vielä on alas. Ei vittu luonto aina periksi tuo yhden alimen. No. Ei se tässä auki. Minä vähän luulen, että jos mä nyt lopetan, niin se alkaa tuolta huitsin vitulikosta ja siinä on... Tai sitten kuolen just näin. No niin, no tähänpä onkin helppo lopetella sitten.
Nythän se sitten katsotaan, mistä se jatkuu. Katsotaan ensin. Se on eri asia, jatkuuko se sitten sieltä. Tää? Hei, määhän pääsi. Mitä helvettiä? Missä tuolla? Onko tuossa? Ei oikein näe kunnolla, kun... Hyi helvetti, kun ollaan korkealla. Pitää ihan tonne ylös asti mennä. Ketulla, kun tossa on ovi. Ei siitä on mitään hyötyä. Tänne asti kuitenkin päässyt, mutta sitten et asti, että mitä tästä. Kun olisi jo saatana grappling hook, niin tietäis mitä tehdä, mutta kun ei oo, niin ei tiedä mitä tehdä. Minkä takia se mut tähän kohti nimenomaan just heitti? Pakkohan tässä nyt joku systeemi olla, että... Noitakaan pitkin pääse. Tuo menee ihan ylös asti sieltä sitten. Nuo on yksi kerros ylempänä. Siihen. Aha. No ei sitten. Sisällä olisi kyllä tuo juttu, että pääsis ylöspäin. Ai helvetti, meinasin lähteä taaksepäin tippumaan, mutta en sitten kehan. Mä oon ollut tässä varmaan 15 minuuttia, 20 minuuttia helposti tässä. Tuolla on tuo. Ai. 68 metriä, kyllä mä sen tiedän. Se on kuitenkin oli mennyt ihan puolessa välissä olemme. Mitenköhän jos tappas itsensä tähän ja sitten... Ei sitä menetäkään mitään, kun ei oo pinnoja mitä menettä. Melkein lähti hyppäämään yli.
Eihän tää kaahtuminen kyllä auta yhtään mitään tässä. Toinen asia, mikä minun ärsyttäni on, kun tuo kello on 6.09 koko ajan. Minkä takia? Väittääkö ne, että mä oon mukaan niin huono pelaaja, että mä en pärjää tuolla yöaikaan? Noni, aina mennä nyt. Ei se tonnekaan voi mennä. Ei. Sen minä sanoin kyllä nyt, että minun on pakko kyllä lopettaa tähän ja... Vittu kokeillaan. Eihän se ota, jos ei ainakaan hypätä alas vittu noja. Ei saatana, kun otti mahasta. Juu, Aden. Kerro mitään jotakin, mitä mä en tiedä. Niin, elikkä tähän tultiin takaisin. Tästä pitäisi jotenkin päästä eteenpäin jatkamaan. Mut eipä me nyt jatketa. Ei me nyt jatketa. Se on vaan meikäläisen henkilökohtainen voi. Tähän on kuitenkin joku ihan helvetin helppo. Mä en näe, että onko tossa... Oho. En näe, että onko tuolla edes aukko, että... Että tuota... Vaikka pääsis kiipeämäänkin, niin pääsis sinne. Joo. Mutta tähän on tosissaan helppo lopetella. Kun hetkinen. Aha. Eipä se ollutkaan helppo. Oi saatana. Kyllä se vaan mahan pohjasta ottaa, kun menee tonne. Tippu. Minkä takia se mut ei äsken ottanut kiinni sitä? Hyi hittojen kevään. Oho, otti siitä kiinni vielä. Otetaan vähän sinne päin. Mulla on kädet hikkoa oikeesti. Jännittää niin helvetti. Pitääkö mun mennä nyt niinku siihen? Aha, no minkä hemmetin takia nuo on kiinni kaikki? Hypätänkö tonne? Ei näköjään. Missä vitussa mä oon? Mä oon täällä. Crane, remember to set the frequency on your radio when you mount the amp. Yeah, got it. Jäätiin siihen kiinni sitten. Minkä takia me jäätiin tähän kiinni? Tiputti alas.
heat. Okay. Kivaa tänne asti tullut näitä. Onneksi ne on vaan näitä. Okei. Päästäänkö tästä jo ylös edes? 32 metriä. Eläkö sinne? Ei pääse siitäkään vielä. No. Tuosta ei voi mennä. Mitä vittua? Hohojakka. Miks mukaan tohon ei pääse hyppäämään? Minä nyt en taas sitä ymmärrä. Mä jäin jummiin johonkin. Aha. Selvä. Hoho. 17 metriä. Siihen loppuun. No, mutta mun on pakko lopettaa nyt tähän. Niin kahto ensi kerralla jatkaa tästä toivottavasti. Toivottavasti pääsee tästä jatkamaan, niin olisi aika paljon siistimpää. Päästiin tänne asti kuitenkin. Mutta kiitoksia tästä ja katsellaan ensi kerralla lisää. Se on moro.